No niin. Tervepä, terve taas ja jatketaan tätä farmia. Se taisi olla tämä, mitä viimeksi pelattiin. Ja ja sitten joo, on tää se. On tää nyörs vähän sinne päin paalattu. Saa vetää tällä lailla leviää. Oho. Ei ollut tarkoitus jää noin monta tommosta. Mikä toi on, mut onko toi nyt karhoa niin jättää tohon. Mutta meni jo. Siinä on kaksi ja tähän väliin ja noin. Aha, se rupeaa saada täynnä. Ja jätäisin myös paalikääriä ostaa ja kääriä nää paalit sitten ehkä. Eiku. Tänne. Niin silloin kumminkin. Sitten vois ton yhden paikan tosta kyntää ja niin saisi vähän peltoaluetta lisää. Ja tästä voisi ostaa jonkun raktori ja näin. En mä tiedä. Näköä sitten. Oho. Näin tota mikkiä vähän säätää tohon noin, niin tai siirtää vähän se paikkaa tos, niin jää unohtuu. Sitten katsotaan, että kuinka täynnä paalain on. Sitä vaikka toi karho rivi tuo. Tosin mä niin tää paalalla on nää pellot nyt tässä osassa ja näin poispäin. Saatetaan ehkä kyntää toi yksi pelto ja jotakin tämmöstä kivaa pientä.
Näin. Sitten tosta toi ja... Sen. Näin ja. Tosta noin ja. Miksi mä edes painoin jarrua? En tiedä. Joo, tosi paalalla tää pelto nyt jotenkin ja sitten se toinen pelto jotenkin ja... Sitten paalut laitetaan tonne oikeisiin paikkoihin ja... Ruokitaan osa lehemille ja näin pois päin. Ja sitten laitetaan uusi sato kasvaa jossakin jaksossa. Tai en mä tiedä, tehdään tästä nyt ehkä tämmönen vähän pitempi jakso. Tai näin. Mä en se takaisin kymppi käännös tosta ja... Näin ja... Sitten...
Niin paitsi, että nää paalikki pitäis os... Tota, tässä osas, joo, tota... Mä uskon, että se menee ensi kertaa. Sitten, että tällä kertaa vapaa-alallahan nämä jo kerätään paalit täältä pellolta ja... Jos ei hirveen pitkäksi menee tähän video, niin... Sitten... Katkaistaan. Tai siis... En minä tiedä. Mä verran offscreenillä sitten loppuun sen. Ja sitten mä tein silloin, että mä vaan nopeutan sen paalien keräämisen. Saa nähdä. Näillä on kumminkin pari kappaletta niitä paalejakin. Kuinkahan paljon tuolla on paalattu? 31. Sillä ei tietysti olla enemmänkin paalattu, mutta... Joo. Tuolla on paleissa, 32. Okei. Hei. Kohta rupeaisi muutamasta, tai se 100, ei siis 50 lähestyy. Täälläkin palaamaan. Kääntymys on siitäkin. Näin jo. Sitten kohta seuraava valauspaikka. Tässä laitetaan sitten tää pallon tuonne latoon. Sellai. Joo. Ja ei palatakaan tuota yhtä peltoa tuolta vaan. Niin. Missäköhän laitos tää oli? En muista. Ei puhu tolleen. Pitäis olla sitä parempi toi.
Sitten tämä. Ja lopulla rahoilla hankitaan. Ja lopulla rahoilla ostetaan lehmiä ja... Joo. Ei tulekaan pelkkää palaamista tästä jaksosta. Laitetaan siellä vaan kaikki valot tähän ajoneuvoon päälle. Noin. Sitten. Toi. Ja toi. Siihen tipahti. Kaikki. Ja sitten yksi. Lasti pelkkiä heinäpaaleja. Sitten hetkinen. Se oli kolme heinäpaaleja. Yksi oli paljon rehua, joo. Näin jo. Sitten kerätähän nämä rehut ja... Joo, ja tosi... Nää kukkeraa ja sitten... Ja tällä kylvinkoneella ja... Ei kylvinkoneella, kun... Rehunkeruulaitteella tai tällä. Kumminkin tällä jännällä, koskella. Mikä onko... Rehunkerää myös laite. Tämä. Niin. Siis tuo. Niin. Kun kerätään pellon, niin saa nähdä, riittääkö rehun määrä. Tonne noi. Näin jo. No, ja. Ja siitä vaan 60 pyörähdys.
Tällaisen näin tää on. Hyvä. Ja leikattu heidät. Miten me tässä nyt näkyy? Näkyy niin. Siinä viime osassa. Leikkasin heidät tästä näin. Niin. No niin, kohta rupeaa tulemaan taas tää niitetty, joku kerätty. Sanoit ihan sekois. Ja se on huomaa, kun on hetki tekemättä videota. Että minä se sekois. No haitta. Anta mennä. Tai no hetkeä. Eihän se. Ja joku niinkin. Joku. Näkö mä oikein on menossa. Toi tonne. Ei näin. Se ei toimi näin. Eikä näin. Tämä ei toimi näin. Eikä varsinkaan näin. Tuossa noin, on ihan hyvä. Ja. Tuohon noin. Se on ei toho. Ei se siihen kun on dropata. Kurottaa. Mitä ikinä. Ah, uusi.
sinne tein taas oikein. Ralliauto toimi. Ralli. Niin no en mä tiedä. Iron no. Iron no. Pysyköhän näitä rehupaaleja muuten kippaa sinne. Sinne. Okei. Okay. Se kulkee sinne. Miten tää ääressä on voinut mennä tänne? Joo, nyt mä keksin. Tohon on ihan alle tämä. Niin sä ajattelin, mutta tuon paalisoora tuolta katolta vaan tänne. Lääkä käytiin vähän. Ei tarvitse nostaa se sieltä yli. Joo. No ei. No niin. Joo. Näin jo. Haluaisin olla lentäjän poika. What? Ei nää... joku. Että mitä tälle paalille on tapahtunut oikein. Näin. Pakko mä ajattu taas ja screenshot. Missä se? Noin. Tuolla laittaa videon kuvaksi. Saattaa sille... Siinä jollakin olla vähän ihmettä jo mistä. Ja mitä edun jäädäänkin. Mä en tiedä millä toi saadaan helposti tosta irti. Ei saa. Saa. Ei saa. No joo. No joo, ei se noin toiminut. Näin jo. Se ei mene. Älä nyt sinäkin. Miksi sä portti... Tai järkeetön portia aueta koko aika. Kohta screenshot. Okei. Mitenkäs tää nyt näin hajus? No joo. Tää kyllä on paljon hämää. Tässä pitää laittaa muutama kuva tohon alkuun. Video alkuun. Joo.
Se on jumissa, se paa. Vai se ehkä kopistakin pikkuisella lasta. Näin jo. Aina se jättäisi. Tapa. No ei tästä yhdestä ei tästä on pakko laittaa kyllä kuvat tähän videoon. Jos ei se muuten tuu videolle, niin siinä on varsin ainakin. Jos ei se tuu videolle. Oli sitä revinnut lisää rehupaaleja. Tuolla kyllä, eikä tää vielä joskus toista. Oliko tuo paali tossa viime kerralla? Viime kerralla, muuta. Siinä kyllä minä viimeiset paat, ei. Otetaan tänne nyt vai johon parkkiin näin. Nääkin äsket. Siihen niin. Joutuu hyvin kohta tekee lisää. Noita rehupaaleja. Tässä on pienemmät kierrokset paalaamen kanssa kuin ilman. Ja kun paalaa laittaa päälle, niin tähän tulee menee pienemmät kierrokset kuin ilman paalaa. Tätä ei tehdä vähän enää. Se tämmösen hyppätun tässä.
Yeah. Yeah. Ja sitten ostaa lehmiä muutaman. Eiku. Kouve ja os 11. No kauhaa. Mutta etukuormaa ja se on aika kätevä. Paljon. Mikä täällä jos pitäisi olla? Hetkinen, toimiiko tää painepesuri muuten? Tuolla. Mitä sinne on? Nuo jutut, että pääs vaikka teivät etukuormaa ja... Parashan tohon olis päätösti tohon tähän reaktoriksi yksi tämmönen. Mut voi vähän pienempi kokoinen, mutta ei se tuu olla sitä, niin käydään nyt tätä sitten. Tässä on, että mä ajetaan yksi kerran. Okei. Oikeastaan. Ja toihan pysyy tässä erittäin realistisesti. No, sitten toi taas aloha. Jos nää vaan laittaa tohon noin väärinpäin. Tääs näin. Laitetaan vaan tohon noin. Näin ja... Seuraava paali. No niin, joo.
Seuraava paali. Päätä se vähän hitaampaa tällöin. En mä tiedä, ei tätä kyllä jaksa näin tehdä. Tää on viimeinen paali kyllä, jonka mä näin. Annetaan, että sivulle kun laittaa tohon paalin, niin... Joo, on tää kyllä aika kätevä sinänsä. Pitäis olla vaan pari paalia mahdollisuus laittaa kerralla tonne. Pitäis tehdä jollakin vaiheessa hankkia semmo. Jännä juttu. Joo, tässä ei... Tällä on erittäin hienosti kaikki paalit tonne. Näin. Joo, tota... Tää on tämmönen vähän hiljaisempi kohta ja näin, mutta... Niin. Mä en tiedä, jaks... En mä ehkä jo leikkaa tota... kohtaa pois.
Ei. Näin. Noi. Jaahas, ja sitten tota pelkku. Ei se nyt näinkään toimi. Otat nyt sen siitä vaikka. Ei kun otat sen kyytiin. No joo. Ehkä jotain ensi kerralla loput paalit tuolta. Mutta joo. Voitais lopetella tää itse asiassa nyt. Ehkä niin, tää perinteinen juttu, jotta jatkaa. Tykätkää ja kommentoikaa, se olisi tästä kertaa ja en tiedä mitä ensi kerralla. Miksi mä en saa tätä yhteyttä toimi? Minä haluan vain saada tämän vitsin toimimaan. Niin nyt sen pitäisi toimia. No ei toimi.